My name is Joshua Kuusela and I have been studying in Arki for 9 years. Hello, I'm Akseli. Mä oon Niilo ja mä aloitin Arkin opiskelun 5-vuotiaana. Joel. I'm Leevi Toija and I'm 19 years old. Mä oon oppinut erilaisten tilojen suunnittelusta ja niiden talojen rakentelusta täällä paljon. Hahmottamaan kaikenlaiset arkkitehtuuriin liittyvät jutut ja oppinut piirtää kolmiulotteisesti. No, täällä on ollut niin paljon ryhmäprojekteja ja sitten on oppinut historiasta. Of course, this relate to architecture, but we have also done animations and designed logos and other things. Ihan se ja sama, että mikä ammatti tulee olemaankaan, niin se on tärkeä osata näyttää ne ideat. Explaining my ideas to others. I think that project managing is something you learn here. Sitten laskutaitoa. Even though you don't know how to do math in school, but you can do it with like building a model or something. Mun mielestä jokainen mallirakennus ja jokainen projekti, jokainen uusi design, se on omalla tavallaan aina semmoista ongelmanratkaisua. Se, että on joku tällainen harrastus, jossa tehdään ikään kuin tällaisia projekteja, joissa on jonkin verran luovuutta, mutta sitten samaan aikaan myös jonkinlainen aika selkeä tavoite, niin siinä oppii sellaisia taitoja, jotka on niin kuin ihan kaikkeen soveltuvia. Täällä on ollut semmoisia suurempia projekteja, esimerkiksi Helsingin kaupungin kanssa ja Ylen kanssa. Ja ne on jotain semmoista aivan erityistä, jossa sitten se projektin mittakaava on jo sen verran isompi, että sun täytyy ihan oikeasti viedä itsesi rajoille ja niin kuin tehdä parhaas. Ja muutenkin arkissa niin oppii semmoista luovaa ajattelua. Että sä ehkä tajuut jotain, kun sä oot täällä ja sä teet luovia asioita sun käsillä ja sun mielellä, niin se ehkä auttaa sua tajua, että mitä sä sit oikeasti haluat tehdä. I just finished my graduate project for Arki and that was the time I really realized how important is not only the final design but this design process as well. And that was the moment I did get really nice ideas to my other projects as well. No montaks tähteä sä antaisit Arkille, jos 5 olisi maksanut? No kyllä mä ehkä 4,5 tai sitten ihan 5. Täällä on ollut niin kiva. Mäkin antaisin 5.